Hyvää päivää ja terveisiä Ranualta, Etelä-Lapista, Litokairan erämaan laidalta. Litokaira on iso suo- ja metsäerämaa. Tämä kattaa 318 neliökilometriä, eli aika iso alue on kyseessä. Ja tämä on koko Euroopan suurin luonnontilainen suo napapiirin eteläpuolella, näin luin jostain. Ja lähdetään suksien ja ahkion kanssa vähän vaeltelemaan alueelle. Mulla on ruokaa tuossa suunnilleen 6 päiväksi mukana ja varsinaista reittisuunnitelmaa ei oikeastaan ole, koska täällä suolla on paljon virtavesiä ja mulla ei ole minkäänlaista käsitystä, että pääsenkö mä niistä yli mieleni mukaan vai onko se kauhean vaikeaa, helppoa ja näin, että minkälaista se on. Ja mulla on toki kumisaappaat, että jonkunmoiset märät kohdat mä voin ylittää sitten, kantaa tavarat siitä yli, jos täytyy, mutta se on vähän kuitenkin semmoinen niin kuin viimeinen vaihtoehto, että mieluummin sitten hiihtelisi vaan ihan tuossa lumen päällä, mutta se selviää vasta sitten, kun mennään niiden ojien ja virtojen äärelle sitten katsomaan, että miltä ne näyttää. Tällä alueella on 2 autiotupaa. Tarkoitus on käydä katsomassa, minkälaisia ne on. Ehkä yöpyä jommassa kummassa. Muuten mulla on sitten tarppivajoite vaan mukana ja sitten jonain päivänä olisi tarkoitus rakentaa lumikammi ja yöpyä siinä, että tämmöisellä suunnitelmalla liikkeellä. Tervetuloa mukaan reissuun. Lunta on ihan reilusti polveen saakka. Virallinen lumensyvyys oli 61 senttiä tällä alueella. Mutta hanki on kovaa kuin teräs. Täällä sato vettä oikein kunnolla viimeksi eilen ja nyt on taas pakkasta 10 astetta tällä hetkellä, niin toi on todella hyvä ja kova toi hanki. Kyllä kelpaa hiihdellä. Siinä ei varmaan nyt pitäisi tulla mitään kummempia haasteita kyllä tuossa liikkumisessa. Mä hiihdin 2 kilometriä tänne parkkipaikalta tänne lintutornille ja kyllä oli hieno tulla tuonne suon reunaan metsästä, kun tää valoisa ja avara maisema avautui edessä ja vitsi se tuntuu hyvältä ja aurinko paistaa, kyllä on komiaa. En edes muista, koska on ollut näin aurinkoista viimeksi niin kuin kotipuolessa, että siitä on kyllä paljon aikaa. Mä ajattelin, että lähdetään semmoista Haaramaan laavua kohti tästä. Sinne on vähän yli 2 kilsaa matkaa ja siinä välissä on joku Tervonojan ylitys, niin näkee sitten heti vähän sitä virtavesitilannetta. Ai täällä meneekin ahkion jälki just mun suuntaan. Hypätään siihen jälkeen sitten. No se kääntyikin jo toiseen suuntaan. Jatketaan vaan omalla suunnalla sitten. Ihan oma maailmansa tämmönen suo. Tosi hienoa mennä välillä aavalla ja sitten välillä puikkelehtiä pienten mäntyjen ja mäntykelojen välissä. Jotenkin huvittavaa, kun ajattelee, että kesällä tää on ihan semmoinen kulkematon maasto, mutta talvella sitten taas täällä vaan mennään näin helposti eteenpäin. No siinä on nyt toi Tervonoja sitten. Se on oikein tommonen kunnon syvä uoma. Monin paikoin ihan sula tai tommosessa pienessä jäähyhmässä vaan näkyy niinku vesi tossa. Ja
paikkapaikoin se on sitten luminen, että semmoisesta jostain paikasta varmaan pitäisi sitten keplotella itsensä yli. Noin jyrkät töyräät kyllä niin kuin mutkistaa sitä asiaa kanssa jonkun verran. No täällä olisi tommosia vahvoja puunrunkoja niin kuin kaatunut tosta yli ja sitten lumi on täyttänyt sitä tollaan, mutta toi pitäisi nyt uskaltaa jotenkin koeponnistaa sitten, että pääsisikö tosta. Tai sitten vaan tämmöisestä lumisesta kohdasta yli, kyllä siinä varmaan on jäätä paljon, mutta mä en sitä nyt voi tietää, että kuinka paljon. Ja sitten tuolla on tosi jyrkkä töyräs toisella rannalla, siitä ei kumminkaan saa ahkiota ylös, että sitten pitäisi olla erikseen joku rantautumispaikka toisella puolella ja tonne päin sitten kun mennään, niin siellä onkin toi sula sitten jo heti tossa, että onpa nyt jotenkin, aurinko meni jo mailleen tossa ja nälkä on ja kaikkea, pitäisiköhän mun vaan leiriytyä tähän sitten ja vähän tuoreimmilla aivoilla huomenna sitten miettiä asiaa. No nyt tuli kyllä jotenkin tosi tympeä ja yksinäinen hetki täällä. Suuri eräsankari oikein. Mä mietin, että tämmöistäkö tää nyt on täällä sitten, että mä en pääse menemään tai en uskalla mennä. Mut joo, tässä on nyt vähän tämmöistä, aurinko laskee, nälkä on. Kai mä laitan lumikengät jalkaan ja tallaan itselleni makuupaikan tohon ja laitan tarpin siihen päälle, teen pienet tulet. Mulla on iso 4x4 tarppi, niin mä taitoin sen sillä, että siinä tulee niinku maavaate samasta ja sitten suoja, että se on nyt tommonen vähän hätäinen viritys. Tuolla on niinku harjanaru, sitten keskeltä on kiinnitys niinku vedetty ulospäin tuonne, että se tekee vähän tilaa tuohon ja etukulmat on vaan sitten tässä läheisten puiden oksissa. Ja hyvin simppeli, mä saatan parannella sitä vielä tässä, mutta se on nyt tommonen niinku, että on päästy alkuun tässä.
Olipas siinä kauhea homma, että sai tulet lähtemään palamaan, mutta nyt on joka tapauksessa asetuttu leiriin tässä ja mä sain otettua virrasta vettä. Se on aina mukava saada niin kuin sulaa vettä talvivaelluksella. Mä laitoin juomapullon kepin päähän narulla kiinni ja niin kuin sain otettua pari pullollista vettä, keitin kahvia ja sitten ihan vaan join vetenä. Sitten tietysti ole koko päivänä kauheasti juonut mitään. Sitten mä tein tommosen pakasten lohikeiton. Mulla on aika paljon ruuat nyt pakasteena tällä reissulla. Ja sitten on myös säilykkeitä ja vähän tommonen niin kuin old school evästyyli. Mä laitoin ne ahkiossa ihan taakse ne painavat ruuat, niin se tuntui toimivan tosi hyvin, että se keula pysyy kevyenä. Niin, ei tuntunut painavalta lainkaan toi pulkka tuolta tullessa. Mua kyllä ahistaa se virran ylittäminen nyt aika paljon, että toivottavasti kaikki menee hyvin ja mä aamulla vielä sitten teen semmoisen tiedusteluretken tässä, että mä katon, että löytyisikö joku selkeästi parempi paikka. Täytyy hiihdellä tässä vähän niin kuin molempiin suuntiin virran reunaa tossa ja katsellaan. Mikään pakkohan mun ei tietysti ole mennä siitä, että en mä halua tehdä siitä nyt semmoista, niin kuin, että mun on pakko, niin kuin, vaikka tuntuisi kauhealta riskiltä, niin mennä siitä. Joka tapauksessahan mä laitan sillä lailla, että ei kaikki vaatteet sitten kastu, jos tulisikin pulahdus, että haalarit ilman muuta niin kuin pakkaan vesitiiviisti ja ottaa varmaan päältäkin niin kuin takki ja paita, yksi paita pois tai jotenkin tällä lailla, että sitten jos pahin kävisi, niin ei kastu sitten niin kuin kaikki vaatteet ainakaan, mutta ei ole kyllä tarkoitus kastua yhtään nyt tällä reissulla, että se on tavoitteena. Pakkasta oli 14 astetta viimeksi kun katoin ja se on laskenut aika kovaa vauhtia tässä, että tiedä sitten mihin saakka laskee, mutta nyt on oikein lämmin. Mä laitoin haalarit päälle sillä lailla, että oli vielä ihan lämmin, ettei käynyt sitä klassista virhettä, että ensin antaa kylmän tulla ja lisää vasta sitten vaatetta. Että hyvin on pysynyt lämpö kyllä. Joo, sitten vaan unten maille. Mulla on vaan 3 vuoden ajan pussi nyt tällä reissulla. Ja. Tää on speksattu -9. Toivottavasti en joudu katumaan pahasti. Mutta en mä nykyään palelle kauhean helposti. Onkohan sitä vähän karaistunut sit kuitenkin tässä vuosien varrella. Mulla on villapaita päällä ja housut tietysti jalassa ja näin. Ja haalarit on tossa sitten tarvittaessa ja näin. Kyllä mä pärjään hyvin. Hyvää yötä. No niin, suunnitelma olisi seuraavanlainen. Minä hiivin yli tuolta lumisesta kohdasta niin hiljaa, että se alla oleva virta ei huomaa mua, mutta koska tuolla on ihan jyrkkä töyräs, mistä olisi tosi vaikea saada ahkio ylös, niin mä vedän ahkion sitten narun avulla ylitte tuolta toisesta kohtaa. Se on valmiiksi jo asemoitu sinne ja naru heitetty kepin avulla yli. Hyvä. Tässä on ihan järkähtämätön jää. Mä toin sittenkin ahkionkin tähän ja koitan nostaa sen tohon töyräälle.
No niin, siinä se meni. Mulla on vähän semmoinen olo, niin kuin mä olisin huijannut luonnonvoimia jotenkin, mutta kyllä kai mä pikemminkin on toiminut niiden suosiollisella avustuksella. Tulitikut oli muuten pipossa turvassa. Tästä on sinne laavulle vielä kilometri. Mä jotain sekoilin eilen siinä, mä taisin puhua 2 kilometristä, mutta se oli yli 4 sitten, että vähän tämmöistä suurpiirteistä meininkiä nyt ollut tässä, mutta koitetaan nyt pärjätä ja yrittää olla huolellinen tässä, että mä ajattelin mennä siihen laavulle nyt aamiaiselle kautta lounaalle, mä en ole syönyt mitään vielä, mulla oli vaan ensimmäisenä mielessä toi ylittäminen, kun mä heräsin. Joo, Haaramaan laavu tämmöisessä metsäsaarekkeessa. Mä hiihdin väärältä puolelta metsäsaareketta tänne ja tuli jonkun verran lenkkiä tuossa, kun se oli sen verran tiheätä ja kumpareista siinä se saarekkeen niin kuin keskiosa, että ei viittinyt leikata suoraan siitä läpi, niin kiersin sitten vähän mutkan kautta tänne, mutta täällä nyt ollaan ja paikallispariskunta tuli heti miten mun jälkeen tähän sitten ja keittivät kahvit tässä ja pitivät taukoa ja jatkavat matkaa. Mä ehdin tehdä tuossa jo ruuankin ja mä oon sulatellut lumesta vettä tässä ja juonut kahvia ja sillä lailla. Ja tästä menee kelkan jälki tästä laavun edestä ja puhuttiin tuossa noiden paikallisten kanssa, että se kaiken järjen mukaan menee toiselle autiotuvalle, ainakin sinne Litjolle. Niin mä ajattelin, että vaikka tässä on jo päivä pitkällä, kello tulee 2, ja mä oon ollut tosi hidas taas tänään, niin voisi ehkä sitten tuossa iltahämärissä ja pimeässä vielä siirtyä sinne Litjon autiotuvalle. Mä heräsin siis 6 aamulla alun perin ja nousin vessa-asioille siinä, mutta oli niin pisteliään kylmä, kun katoin mittarien, oli 20 astetta pakkasta silloin 6, niin mä menin takas makuupussiin vielä sitten ja nousin 9 ja horrostin siinä jonkunmoista semmoista pintaunta siinä sitten. Hyvin tuli kyllä levättyä yöllä, et ei mitään valittamista siinä. Tosi kaunista ympäristöä tässä ja tuohon suon reunaan kun kävelee, niin vitsi miten hienon näköistä. Todella hyvä tunnelma tämmöisessä metsäerämaassa. Joo, mä tosiaan tuossa söin äskettäin. Mä paistoin semmoisen pakastepyttipannun voissa pannulla ja söin sen. Ja nyt mä teen sitten illan taivalta varten ruokatermariin ruuan sillä lailla, että tämmönen pasta ainespussi vaan kippaan sen tonne astiaan sitten kiehuvan kuumaa vettä perään ja sitten myöhemmin kun haluaa syödä, niin on valmis lämmin ruoka sitten valmiina odottamassa.
Taas häväistään pastaruokakulttuuria. Pahoittelut siitä. Mulle on sanottukin joskus, että pastaa ei koskaan hauduteta. Se on ilmeisesti ihan kauhistus niin kuin semmoisissa maissa, missä se on tosi iso juttu toi pasta. Mutta täällä Litokairan erämaassa se menee nyt tällä lailla. Pahoittelut siitä. No niin, päiväsiesta on pidetty. Litokairan iltavuoro lähtee päivän merkittävämmälle etapille kohti Litjon autiotupaa. Ja matkaa olisi semmonen 6,5 kilometriä Linnuntietä. Ja mä menen tässä kelkan jäljessä, josta mulla ei ole tietenkään varmuutta, että meneekö tää oikeaan osoitteeseen, mutta todennäköisyys on suuri ja suunta on ihan oikea. Aikamoista tuulta ollut tässä matkalla nyt. Ollaan Litjon järven jäällä ja ihan kohta perillä tuolla autiotuvalla. Joku alle puoli kilsaa. Ei käskystä. Litjolla olikin jo tupa lämpimänä ja nuori metsämies koiransa kanssa majoittuneena sinne. Ruokatermoinen selkeä huono puoli on kyllä tää sitten tää niinku putsaaminen, mutta jos tästä joka päivä syö, niin ei sitä nyt välttämättä tietysti. En mä itsekään yleensä reissulla vaikka pakki, niin kun mä tiedän, että mä syön siitä 2 päivässä. Juu, ei siinä ehdi mikään kasvaa vielä siinä niin ajassa. Turhaa käyttää energiaa semmoiseen, mistä No ei niinpä. hyödy mitään. Juu, mitä kylmempi on, niin sen vähemmän kiinnostaa kaikki semmoinen mysvääminen. Niin on. Se on 3. retkipäivä. Mä nukuin yön yli tuossa autiotuvassa oikein mukavasti ja saimaan kuupussin siinä kuivatettua, kun siihen oli jäätynyt tietysti sitä hengitysilmaan kosteutta edelliseltä yöltä. Ja sillä lailla aika radikaali muutos niin kuin säätilassa nyt tässä, että eilen aamulla oli -20, tänään +2 ja tämmöistä kovaa lumipyryä vai mitä tää nyt on sitten. Kyllä toi todennäköisesti niin kuin märkää on, mitä tuolta sataa kumminkin, kun plussan puolella on. Mut joo, vähän tämmönen epäinspiroiva keli siinä mielessä, että en tiedä tuleeko jatkettua eteenpäin nyt tänään vai pitäisikö ihan vaan sapattipäivää tossa illalla. Toki
pitäisi pakastua kuulemma sitten taas johonkin -10:eenkin, että mitään sen suurempaa vesikeliä nyt ei ole ilmeisesti tiedossa. Ja metsästäjän koira jäi tonne liiteriin odottamaan, kun se lähti hiihtelemään tuohon metsään. Se koira oli telonut jalkaansa vähän jossain tuolla linnunpyyntihommissa ja ontuu vähän yhtä jalkaansa, niin se jäi nyt tonne NS lepäilemään, mutta kauhean suruissaan kuulostaa olevan siitä, että joutui jäämään. Haukkuu tuolla. Kyllä toi sulaa päälle toi lumi. Vaikka se sataa niin kuin lumena, niin se sulaa kumminkin päälle, että tuolla niin kuin jossain ilmojen yläkerroksissa on varmaan viileämpää tietysti ja se vasta tässä sitten lämpenee niin kuin märäksi toi pyry, mutta joo, ei ole mikään herkkukeli sillä ton vaeltamisen kannalta. Mä odotan nyt ainakin iltaan saakka, koska nyt on tiedossa aika varmaksi, että pakastuu uudelleen. Katon illemmalla, että miltä näyttää, tai sitten jatkaa huomenna eteenpäin, että tästä olisi vain 5 kilsaa sinne Litokairan porokämpälle, mikä on se toinen autiotupa täällä. Mä haluan käydä siellä, niin ei mikään pitkä matka siis, mutta en mä nyt mieluusti kuitenkaan kastuisi tässä. Se on talvella aina vähän ikävää puuhaa, niin mä odotan tämän plussakelin ohi nyt tässä. Tämä onkin tosi iso tupa tämä Litjo. Tämä on niin kuin 10 henkilölle mitoitettu ja on tosi tämmöiset väljät tilat tässä, että ei ole mikään semmoinen ihan ahdas kämppä kyllä. Se onkin paljon pienempi sitten se toinen, se Litokairan porokämppä. Semmoinen vanhanaikaisempi pikku mökki, mikä tietysti lämpee sitten hyvin. Kyllä tämäkin lämpee, mutta ei nyt mitenkään ihan hetkessä tietenkään tämmöinen iso kämppä. Eilen naureskeltiin, että mitä kaikkea tänne on jätetty, kun ihmisillä on joskus tapana niin kuin jättää seuraaville asioita, niin täällä on todella jätetty. Täällä on Italian pataa, useampikin pussi. Noissa on itse asiassa päiväystä jäljellä, mutta ei se oikein maistu ilman sitä jauhelihaa. Makaronia on 1,5 pussia, vähän sama ongelma, että ei se oikein niin kuin tommosenaan kyllä maistu. Joku on kerran pakuria kauhean purkillisen ja sitten täällä on sympaattisesti teipattu käyttöohjeet vielä kylkeen, että miten pakuria käytetään. No lettu, taikinajauho. Tän voisi vaikka käyttääkin kyllä, tää vähän houkuttaisi. Mutta sitten avattu vadelmainen sekamehu, ei kiitos. Tai vadelmahillo, puoli purkkia, ei kiitos. Suolaa on vaikka kuinka, no se nyt ei oikein mene ajan kanssakaan kai miksikään. Sitten on tämmönen avattu nestemäinen paistorasva, ei kiitos. Täällä on vaikka mitä. No strohhi on jaksettu nauttia ihan kokonaan, mutta pullo on kumminkin jäänyt tänne, unohtunut tänne. Joo, ihan sillai hyvä ajatus varmasti kaikilla, mutta aika harvoin tämmöisiin tulee niinku tartuttua, mitä täällä sitten nuhjaantuu täällä kämppien nurkissa. Tulin vähän kattelee auringonlaskun värejä, hiihtelin tuosta järven yli tänne ja hienolta näyttää. Päivä on kirkastunut iltaa kohden. Kovasti tässä kuu on tuolla taivaalla ja tähtiä alkaa näkyä. Taivaanranta auringonlaskun suunnassa on hienon näköinen. Paljon on kulkijoita liikkeellä. Meitä on nyt jo 6 tuolla autiotuvalla. Että porukkaa on tullut lisää tasaisin väliajoin.
Pilvinen harmaa päivä vaihtui tähtikirkkaaksi illaksi siinä ja autiotuvalla oli vilkasta niin sisällä kuin pihan nuotiopaikalla. Se on 4. retkipäivä nyt sitten. Heräsin siinä 6:30 maissa. Kello on nyt vähän yli 9, kun olen täällä aloittamassa taivalta. Ja suunnitelma on semmonen, että hihdellään sinne Litokaran porokämpälle suunnilleen 5 kilometrin päähän. Mutta ei jäädä sinne, vaan sitten käännytään takas pohjoista kohti ja autoa kohti. Ja yksi yö ollaan sitten maastossa vielä. Ja mitä suuremmalla todennäköisyydellä rakennan sen lumikammin sitten niin kuin ensi yöksi. Joo, oli aika erilainen päivä eilen siinä autiotuvalla. Paljon tuli ihmisiä. Siinä oli loppujen lopuksi sitten 10 ihmistä siinä. Kaikki muut oli niin kuin tämmöisiä metsästäjiä kautta vaeltajia. Mä ainoana retkeilijänä ilman pyssyä siinä sitten. Mutta ei mitään, hyvin riitti juttua ja mielenkiintoisia asioita kuuli, niin kuin aina toisilta kulkijoilta kuulee. Pakkasta on niin kuin 10 astetta suunnilleen. Aurinko nousee tuolla edessä. Todella kaunista. Metsästäjät hajaantui tänne eri suuntiin, niin täällä varmaan ammutaan kohta monellakin suunnalla, jos vaan lintuja löytyy. Onneksi tälle suunnalle lähti pätevä nuori mies erikoisjoukkojen sotilas koiransa kanssa. Mulla on täysi luottamus siihen, että mut erotetaan linnusta täällä. Robertille ja Hakulle terveisiä. Tultiin vähän aikaa sitten Lapin maakunnasta Pohjois-Pohjanmaan puolelle ja tämmöiselle Ryteisen järvelle. Eipä sitä tuossa kauheasti huomannut, että missä kohtaa avosuo vaihtui järveksi, mutta veden päällä tällä hetkellä kumminkin ollaan, eikä suon päällä. Meidän kulkusuunta on niin kuin tuolla. Tästä järvestä lähtee semmoinen syvä, vähän isompi oja tonne ja me ei lähdetä sitä nyt ylittämään, että koukataan sen ympäri niin kuin tuolta vähän etäämmältä sitten ja käännytään kohti sitä porokämppää. Tuli 4 hiihtäjää vastaan tuossa reput selässä, tai menivät sillä niin kuin tyyliin 100 metrin päästä vierestä tulivat vastaan, niin mä yritin moikata käsi pitkänä 2 kertaa, mutta ei vastausta. Aika ihmeellistä. Mulle on jotenkin tullut kyllä semmoinen niin kuin tapa ja semmoinen niin kuin oletus, että jos täällä Kairassa satutaan vastakkain, niin sit moikataan, tuntui siltä tai ei. Mutta joo, ehkä mä en vaan huomannut. Mä en varmaan vaan huomannut sitä. Nyt mä pääsen niiden latua tässä vähän helpommalla. Ne on varmasti tulossa tuolta kämpältä, kun jälki tulee just siitä suunnasta. Mä itse jotenkin koen, että siinä moikkaamisessa ei ole kyse pelkästään niinku tervehtimisistä ja semmoisesta niinku kohteliaisuudesta, vaan jotenkin vähän niinku semmoinen, siinä on mahdollisuus niinku myös kysyä jotain. Usein tulee jotain kysyttävää tämmöisillä reissuilla, vaikka reitin suhteen tai tällä lailla. Että siinä, että joo, mä oon huomannut teidät ja vähän niinku semmoinen kuittaus samalla, että joo, täällä ollaan ja kaikki ok ja mä suunnilleen ainakin tiedän tässä nyt mitä mä oon tekemässä ja tavallaan, että se on semmoinen niin kuin mahdollisuus saada apua myös niin kuin asioihin. Porokämppä. Kello on 11:20 ja ihan hyvässä vauhdissa tämä päivä siis. Kunnollinen lounastauko, vähän paikkojen ihmettelyä tässä ja
sitten levon jälkeen matka jatkuu. Mulla on täällä pastalounas valmiina, tietenkin pääsee suoraan syömään. Ja villapaita vielä tuolla. Tämä on oikein hieno kämppä, tämmönen vähän perinteisempi. On tämäkin tilava ja valoisa, mutta ei semmonen lukaali niin kuin siellä Litjolla. Tähänkin menee varmaan 6-8 ihmistä kumminkin helposti. Joo, mä laitoin pari klapia tonne pesään. Täällä oli aika lämmin kyllä, mutta että mä saan anorakin kuivaksi ja on mukavampi tässä oleella, niin mä laitoin pari puuta pesään ja sulattelen tuossa lumesta vettä. Mä hotkin jo mun pastan tossa ja mä ajattelin, että mä teen itse asiassa uuden ruokatermariin. Mä teen tämmösen lohikeiton valmiiksi termariin, että sit kun lähden hiihtelemään tästä seuraavaa etappia, niin on taas sitten helposti tankkausta siinä tarjolla ja kahvia tietysti pitää saada ja muutaman hapan korpun ajattelin syödä, ehkä makkaraa. Kunnon tankkaus vaan ja sitten tästä pikkuhiljaa päivän toiselle etapille. Mutta mä halusin tulla käymään täällä porokämpällä ja nähdä tämänkin ja se kannatti, että tää on hieno paikka ja ilman muuta käymisen arvoinen. Oishan tämmöisessä hieno yöpyäkin totta kai. Mutta mä olin 2 yötä just autiotuvalla tuolla ja se meni vähän semmoiseksi niinku jumittamiseksi, niin kuin helposti käy joskus, että kun on lämmin tupa ja vielä tuolla kun on ihmisiä, että joku on aina heittämässä sitä puuta kaminaa ja siinä niinku on semmoinen tietty juttu ja ihmiset juttelee ja näin, niin siihen on helppo vähän niinku jumahtaa sillain. Oli aika pitkä päivä eilen, pitkän tuntunen päivä, että oishan siitä voinut iltasella vielä lähteä johonkin, mutta mä olin tosiaan jotenkin aika mukavasti asettunut siihen, niin ei tullut lähdetty, niin nyt 3. yötä en ole putkeen autiotuvassa, eli ensi yöksi mennään johonkin 6 alle. Tästä on autolle nyt matkaa sitten joku 14 kilometriä niin kuin Linnuntietä, ja siinä on aika paljon tuommoista suota matkalla, eli ihan hyvää väylää tuossa hiihdellä, niin mä hiihdän tänään siitä varmaankin arviolta puolet, ja sitten rakennan lumikammin johonkin metsän syrjään tonne, ja sitten poistumispäivälle jää vielä sitten joku 5-6 kilsaa todennäköisesti hiihdettävää sitten. On tää omanlaisensa maasto, tää Litokaira. Tällainen nyt kun on ensimmäistä kertaa täällä, niin nuo kaikki metsäsaarekkeet näyttää aika lailla samanlaisilta. No vähän eri kokoisia on tietysti. Ja sitten jokaisen takaa tai niinku välistä aukeaa taas semmoinen uusi avara, valtava suoalue. Niinku. Ja nyt kun on toi hankikanto, niin nythän täällä on ihan loistava kulkea. Mut jos olisi pehmeä lumi, niin se olisi ihan toinen laji. Se on ihan kokonaan eri laji niin kuin puskea sen pehmeän lumen läpi kauhealla työllä ja voimia kuluisi niin kuin moninkertaisesti verrattuna tuommoiseen hankikantokeliin. Ja tosi hyvä aika nyt just olla täällä, että olen tosi tyytyväinen siitä. Ja kyllä täällä liikutaan Sulanmaan aikaankin, että mitä on kuullut tässä ihmisiltä matkan varrella ja sitten lukenut noista tupakirjoista, niin kyllä täällä liikutaan jopa ihan heinäkuussa, jolloin on varmasti aikamoiset ötökkäinvaasiot päällä täällä, että jotkut uskaltautuu silloinkin tänne. Ja tietysti on varmasti paljon semmoista perimätietoa ja semmoista niin kuin kokemuksen kautta saatua tietoa, että miten täällä pääsee, mitä reittejä täällä pääsee liikkumaan niin kuin Sulanmaan aikaan ja näin, mutta kyllä on tommoset ihan niin kuin mutavellisuot on ainakin itselle niin semmoisia, että ei sinne kyllä tule lähdettyä, että reunoja pitkin sitten jos menee, mutta että semmoiset ihan mutavellit, niin niihin on kyllä aika korkea kynnys lähteä niin kuin
saapastelemaan. Noin, nyt on seuraavakin ruoka tuossa jo valmiina sitten. Tässä on pari tuntia hujahtanut jo. Oon tässä lepäillyt ja tehnyt kaikkea. Niin nyt pitää kietasta nämä toiset kahvit nopeasti tästä ja lähteä taipaleelle. Hämärän aika lähestyy jo. Hei hei porokämppä. Oli hauska käydä. Hieno sympaattinen paikka täällä soiden keskellä. Joo, viimeisiä auringonvaloja taas. Mä hiihdin jonkun 5-6 kilsaa. Tarkoitus oli mennä vähän enemmän, mutta nyt oli enemmän lunta tuossa matkalla ja oli paljon kovempaa työtä kuin mitä aikaisemmin tuolla aikaisemmilla soilla, että sille nyt ei vaan voi mitään. Mä oon nyt tämmöisessä metsäsaarekkeessa ison suon reunalla, kuinkas muuten. Ja mä katsoin tuosta hyvän kannonkin jo, minkä vois polttaa tuossa myöhemmin sitten illalla. Ja tähän sitten vaan majoitutaan lumikammia tekemään sitten. Suklaatakin löytyy vielä Ahkion uumenista. Kyllä, kiitos. Aluksihan se vaikuttaa ihan just siltä, että tästä ei koskaan tule mitään, miksi mä aloitin tämmöisen. Kyllä se siitä sitten alkaa pikkuhiljaa rakentua. Oikea lumikammihan kaivetaan johonkin niinku tunturikuruun tai semmoiseen, missä on niinku metritolkullaista lunta ja sitten se vaan kaivetaan siihen olemassa olevaan lumeen, että tämä ei niinku periaatteessa ole lumikammi. Ja niinku monesti aina huomautetaan siitä, että se
sisäänkäynti pitää olla alempana kuin se nukkumakorkeus siellä, jotta siihen muodostuu semmoinen lämpölukko, mutta tällä rakennettavalla mallilla, koottavalla mallilla se ei kyllä oikein ole mahdollista. Se pitäisi koota niin valtava lumikasa, jotta saisi siihen sitten jotain semmoista kerroksittaisuutta vielä, että mä en ainakaan edes yritä tähän nyt tehdä semmoista. Eli teknisesti ottaen tämä ei kai ole lumikammi, mutta tämmönen jonkunmoinen lumiluola kumminkin tästä tulee. Riittäisiköhän toi? Mä en nimittäin jaksaisi kyllä nyt enempää tätä vaihetta. Tässä on jonkun verran huhkittu. Mä silottelin sen nyt tollain niin kuin periaatteessa viimeistelyvaiheeseen. Tuolla on myös sitten alla 30-50 senttiä lunta, että toi niin kuin näkyvä osuushan ei ole kaikki siitä lumesta, että alaspäinkin voi kaivaa sitten. Että kyllä sinne sitä tilaa pitäisi tulla, mutta joo. En ole ihan satavarma riittääkö toi, mutta tällä mennään ja tarpin saa nopeasti sitten laitettua, jos toi epäonnistuu. Jos maistelis vähän lohisoppaa tässä taukoa pitäessä ja ton kasanhan pitäisi kovettua tyyliin pari tuntia, mutta en mä nyt varmaan ihan niin kauaa kyllä odota sen kanssa. Hyvin pysyy lämpö tuossa puuhastellessa. Mulla on hiihtokerrokset päällä, eli mulla on vaan ohut paita täällä anorakin alla. Ihan täydellisen lämmin on. No niin, tervetuloa mun matalaan majaani. Ihan hyvä lumiluola tuli. Täällä mahtuu istumaan kunnolla. Täällä mahtuu suoraksi hyvin, eikä ota varpaat eikä päälaki seiniin kiinni. Ja sillä lailla. Mulla on täällä kaikki yöpymiskommat jo sisällä. Tarppi on tässä maavaatteena. Makuualustat on päällekkäin tässä mun alla. Ja kaikki alkaisi olla aika lailla valmiina yötä varten. Kello on jo yli puolen yön. Mä oon aivan poikki. Ja väsyttää, mutta toisaalta jotenkin fiilistelee tätä lumikammia, et ei niinku toisaalta malttaisi nukkua, mutta kyllä mä ihan kohta kömmin makuupussiini tästä. Täällä on nollassa lämpötila, mulla on mittari tossa ja ulkona on -4, että on siinä pieni ero lämpötilassa. Ja tässä itse asiassa vahingossa kävi nyt sillä lailla, että toi kulkuaukko on alempana kuin mitä tää makuutaso. Että täältä paljastui semmonen iso mätäs täältä, kun mä kaivoin lumet pois, niin mun piti niinku lumella tasata tää, että sai niinku järkevän makuupaikan tähän, niin sitten tää niinku lattiataso nousi siinä niinku sitten sivutuotteena ja kulkuaukko jäi vähän sitten sen alapuolelle. En mä tiedä, onko tommosella erolla mitään merkitystä, mutta kumminkin. Joo, söin yhden kylmän grillimakkaran tossa.
Ihan kohta nukkumaan. On kyllä niin poikki, huhhuh. Oliko vähän huijausta, kun oli syttypuita mukana? Kyllä se ehkä vähän oli. Mutta hienosti lähti palamaan. Toi on iso kanto, mutta en mä polta sitä kokonaan. Mä sammutan sen sitten, kun mä oon vähän lämmitellyt ja saanut kahvivettä tästä aikaiseksi. Kylmähän mulla ei sillä ei ole, kun on hyvät kerrokset päällä, mutta tuossa kammissa kun oli nollassa, niin sinne höyrystyi paljon kosteutta ja sen ihan niin kuin näki ilmassa välillä. Ja jotenkin tuntuu, että kaikki kamppeet on vähän sellaisia nahkeita ja kosteita, niin hyvä saada tuommoista ulkopuolista lämpöä vähän tosta. Ja illalla tosiaan ei olisi tullut mieleenkään ruveta mitään tulia värkkäämään enää tai yöllä, että mä olin niin rättiväsynyt, kun sain tuon kammin valmiiksi, että se oli vaan ainoa ajatus, että pää tyynyyn. Ja tosiaan yhden kylmän makkaran söin siinä sitten. Mä haaveilin kahvista, mutta ei. Ei riittänyt voimavarat semmoseen. Nukuin tosi hyvin kyllä. Unta riitti hyvin. Tossa on kauhea homma tommosessa kammissa, mutta se on jotenkin silti jännästi semmonen niinku hieno ja hyvä kokemus nukkua tommosessa ja se tekeminen ja kaikki. Ei se ainakaan niinku jälkeenpäin kaduta, vaikka sit siinä lapioidessa voisi välillä tulla vähän kitkeriä ajatuksia, että onkohan tää nyt niinku tarpeellista. Tommonen
kantotuli on tosi komia ja se palaa kuumana se tervas. Se antaa paljon lämpöä siihen ympärille ja toinen tunnelmallinen perinteinen juttu, mutta jos olisi ollut risukeitin, niin pelkästään niillä syttypuillahan olisi keittänyt ruokansa kyllä ja saanut semmoisen pienen lämmön siitä, että on se niin kuin puun kulutuksen kannalta tietysti vähän rajua touhua, jos noita kantoja polttaa, mutta kyllä semmoiselle nyt mun mielestä niin kuin jonkunlainen paikkansa kumminkin on nykyäänkin, että kerran pari talvessa nyt voi tommoset kantotulet nautiskella. Tämmöinen metsähän uudistuu kauhean hitaasti, että siitä männyn taimesta, kun kasvaa niin kuin iso puu, joka sitten jossain vaiheessa kuolee, ehkä kelottuu pystyyn siihen harmaaksi. Sitten se kelo lahoaa sieltä juuresta ja siitä katkee se puu pois ja jää se tervaskanto sinne maahan, niin se sykli on ihan niin kuin mahdottoman pitkä. En osaa kyllä yhtään sanoa kuin pitkä, mutta se on hidasta hommaa ja sillä lailla, että tuommoinen jokainen tervaskanto on käynyt aikamoisen niin kuin ajanjakson läpi. Sitten olisi jäljellä enää 10 kilometrin hiihto takas lähtöpaikalle ja tämä reissu päättyy sitten siihen. No niin, nyt on palattu tänne Ranuan kylille ja nukuttu majapaikassa yön yli ja vähän tankattu tossa ja kotimatka voi alkaa sitten. Vähän harmi palata tonne vähälumiseen etelään, kun täällä on niin komeet kinokset. Oli hyvä reissu Litokairaan. Ne parin ensimmäisen päivän hiihtokelit oli ihan maagisen hienot. Se oli niin kova se lumi. Aurinko paistoi ja oli hieno hiihdellä siellä avaria soita pitkin. Pari viimeistä päivää oli sitten enemmän sitä perinteistä puurtamista, että sit rupesi olemaan jo niin paljon sitä uutta pehmeitä lunta siinä. Mut joo, sinne täytyy palata kyllä ehdottomasti uudestaankin. Ilman muuta. Mulla ei nyt muuta tällä kertaa. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!